Moro taas kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Eli tällä kertaa lähdetään sitten T28-prototyypille, eli Tier 8 amerikkalaisten turretet TD-ryhmällä. Tää on piru hauska vehi, mä tykkään tästä niin saatanasti. Koska, tässä on arvorointia pirusti. Vaikka se on tollain melkein pystysuora. B, täällä on piru hyvä tykki. C, se on puluja. D, A, B, C, D, joo, D. Elikkä sitten täällä on tosi hyvä mantlentti. Mutta mennään tuohon weakspotteihin kohta. Tää on hidas. C, tää on piru hidas. F, tää kääntyy aika hitaasti. Ja sitten vaikka tää turretti ei käänny 180, se korjaa 360 astetta. Se kääntyy vaan tähän kohtaan, kautta tähän kohtaan, koska mantletti kautta tykki osuu tohon noin, niin se ei pääse kääntyy loppuun. Mutta ei siinä enempää, mennään kattoon tuosta viiveristä taas, minkälainen tää vehi on sisällöltään. No niin, ja täällä taas, eli katsotaan. USSA, Tank Destroyer, prototyyppi. Siinä. Ja isoin tykki, 120 millinen. Tää on sama tykki oikeastaan kuin tuossa T34. Mutta ampuu paljon nopeampaa. Joo, eli lähdetäänpä sitten katsomaan taas hullista. Eli ensimmäinen hulli armori tuossa edessä. 203,2 milliä. Eli vähän enemmän kuin Tiger PS. Ja se on pikkasen tulee sloopattu, että se nousee varmaan johonkin 220. Tiedolla, jos suoraan ammutaan tästä suurin piirtein. Ja alapelti on oikeastaan mitätön. Alapelti ei juurikaan yhtä ja se on 152,4 milliä paksu. Elikkä alapelti älkää edes ikinä yrittäkö tätä ampua, jos se on sillä lailla teitä kohti tälleen. Mutta jos se on semmoisessa niinku ylöspäin katsomassa, niin sitten on oikeastaan hyvä ampua sinne. Mutta niitä tuskin tulee paljon. Niin tää on tällä on hyviä taktiikoita pystyy pelaamaan. No niistä kohta sitten lisää. Sitten machine gun portti. Se on oikein, se on weak spot suurin piirtein. 152,4 milliä, tuossa sanon. Se on pieni ja vaikka se on, siinä on 152 milliä tavaraa, niin kyllä mä voisin sanoa, että se on weak spot. Ei siinä enempää. Sitten mennään seuraavaksi, eli 127 milliä. Näissä tämmöisissä niin kuin hyvin sloopatuissa kohdissa. Eli niihin ei kannata edes ylittää, jos se katsoo tätä tälleen. Nämä on melkein automaattipaunssia paikkoja. Ei aina, mutta melkein. Mutta sitten jos se katsoo tätä tälleen, jos osuutte tohon noin, siinäkin on 127 milliä armoria tossa, niin sitten voi päästä helposti läpi. Mutta silloin kannattaa jo ampua kylkeen. Sitten, no mennään sitten saman teistä kylkiin, eli kyljessä on vaan 50 milliä armoria. Eli vitun vähän. Alhaalla, trackien takanakin saman verran. Turretti takaisin. Eli tää on semmonen vehe, että pitää melkein aina olla nokkakohdennon vihollista. Tai ihan pikkasen saa olla tälle sivuttaen, mutta ei paljon, ettei se pääse kylkeen ampumaan, se on vaan 50 milliä armoria. Nyt pääsee melkein aina läpi. Ja näköjään persuksissakin on 50 milliä armorointia. Ja tuossa kattokohdassa, niin siinä on 25 milliä armoria tuossa noin. Elikkä hyvin vähän. Joo, sitten mennään turrettiin. Ja tässä tulee yksi huono puoli myöskin esille, koska tää on open top. Elikkä tässä ei ole yhtään mitään katolla. Niin se tietää, että HE kautta artut pääsee aina läpi tästä. Mut on monta kertaa one-shotattu artuilla. Tämä on mennyt paikalle, mä oon saanut yhden ammuttua, niin sitten on artu ja kattu. Kato perkulle, tuolla on prototyyppi, ammutaanpa se pois. Ja noniin, mä oon kuollut. Ei siinä enempää sitten. Ja sitten armoronista mennään nyt eteenpäin sitten. Lähdetään saman tien mantletista. Tämä mantletti on 203 milliä tuossa perkuleen paksussa kohtaa. 133 milliä sitten tuossa itse niin kuin mantlettimantletissa. Tuossa noin. Sitten katsotaan sen taakse. Sen takana
on 102 milliä armorointia. Eli siinä paattierellä on 235 milliä armorointia. Eli hyvin paljon. Siihen ei kannata ampua, koska ette oikeastaan pääse lävitse. Sitten mä ajattelin, että vieressä tämä, huomatkaa, tämä on myös 203 milliä armorointia, mutta se on samalla lailla se on slopattu suoraksi melkein. Tuossa kohtaa on tommoset. Mutta sitten mennään siitä sivumpaa, eli poski. Se on vaan 127 milliä armorointia. Ja jos se katsoo tätä tälläin, niin nämä on aika hyvin bounceailee näistä. Mutta jos sä pikkasenkin käännät tykkiä tällä, niin jos tähän ampuu, pääsee läpi. Pääsee melkein alla läpi. On vittu monta kertaa tapahtunut mulle niin. Ja varsinkin jos ampuu tähän alapuolelle, tähän näin, niin se voi aika hyvin niin kuin tuosta bouncata katto, ja se on läpi aina. Eli tää tykki on semmoinen haastava tässä vehkeessä. Sitten, no, se näköjään on joka puolella tässä 227 milliä armorointia, paitsi persuuksista. Ja siellä on 102 milliä armorointia. Ja kuten näette, katossa ei ole mitään. Katosta pääsee läpi, kuin aina. Oikeastaan siinähän se onkin. Eli weak spottia on tuossa hullissa. Machine gun portti, turretissa posket ja katto. No, siinä tuli aika nopeasti katsottua weak spotit ja näin, niin mennään katsoa minkälaista tämä pystyn täällä tekemään tuo pelissä. No niin. Sama oppi taas kuin KV4 tuossa vähän aika sitten. No, tällä kertaa mä en mene mettään, vaan menen kaupungille ostoksille. Syystä, että tää on niin hidas ja tää on aika hyvä tuolla kaupunkiosuuksilla, ettei pääse kylkeen paljon. Helposti äijät. Nopeudessa tää ei oo todellakaan hyvä vehi. Se menee semmoista 20-18 pötköttelee eteenpäin. Mutta tässä on, kuten näette, tää on aika tarkka liikkeestä. Koska tää ei kulje kauhean lujaa. Tää on aika tarkka kyllä liikkeestä nämä tässä. Eli kuljen IS-3. Mitähän vittu on mä KV-3 puhuet? Mä oon taas niissä kasinko. Sieniä vähän päässyt syömään. Toinen asia on myöskin, että täällä on depressiotykissä, kuten melkein kaikilla näillä usalaisilla tankeilla. Meneekö meille ees tänne ketään? Muutama hassu. Mihinkäs mun kannattais mennä? Mä en tonne halua mennä. Mä menen tonne, mihin toi IS-3 meni. Ei, mitä vittua sä teet? Satanan tanopää. En mä uskalla mennä sinne, siellä on pahoja tankkeja. Mennään tänne, katsotaan mitä tapahtuu. Mä en oikeastaan koskaan niinku päätä, mikä mä niinku alussa meen. Mä vaan meen niinku, ei johonkin suuntaan sitten päätä. Kato, mä taas taidan mennä tonne. T-34 on aika paha vastustaja tälle naamatusta. Varsinkin kun se on näköjään löytänyt ton perkyleen paskan paikan meidän ammuskelle. Vitun helkätti mennyt vittuun siitä edestä. Noniin ja taas se meni eteen. Ha! Molemmat ampuu. Tuolta tulee kyllä kohta iskua, no. Käännetäänpä sitä sillä lailla. Ettei se heti pysty ampuu meitä. Ha. Hitto se meni tonne. No. Mennään tänne. Kato. T3 on sen paskapää versus. Okei, anteeksi, mä kakkaan aion versus. Okei, nyt tulee sitten semmonen, että kautta taas onnistunko tässä.
Se ampuu vielä maa. Okei, sä teet tyhmästi. Katsotaas. Overmatsäys. Over freaking matsäys. Siinä tuli hyvä tyyli, miten toi overmatsäys toimii. Okei, mun täytyis varmaan mennä tänne persuuksia kattoo sitten. Vai pitäisikö heidänkin pian puekana? IS3 on vaan vähän eessä ja sit tuo persuuksiensa eteen koko ajan. Okei, katsotaas vähän tonne taakse. Eikö mä mukaan osu siihen? Krittas vielä. Okei, nyt tulee persuuksia. Tää on tosi hauska peli. Mä tykkään tästä. Vaikka tää on hidas. Okei, mun täytyy sitten mennä näin. Kattella vähän takapuolelle. Noi. Ei ne uskalla mennä tonne. Mä pysyn tässä tällä ei näin. Kattelen tänne puolen näin. Koska tuolla on pari hassua tankeroa, jotka voi tappaa. Eikö vieläkään oo saanut sitä vielä, kun helikäntiä tapahtuu? Ei näköjään. Isu. Isu helkutti heti. Mulla ei ole väliä tässä vaiheessa, mutta pitää heillä isu. Okei, se pääsi läpi. Kyllä mä asut vielä nää. Kato! M-puton. Oi, mä hienosti kyllä. Noniin. Joo, otti joo. Nyt mä tapan ton pehmeen tosta. Tää on TD, niin tällä on ammu... Tätä HP:tä, niin pirkulee vähän. Yes, sinä pois. Johan sinne ampuu mua tykkiin koko ajan. Noin. Isul oli jossain. Okei, siellä on vielä jossain. Se on tuolla jossain, se helkätti. Olisiko tuolla? Random shot. Freaking safe. Oisit pysynyt siellä. Hieno. Okei, se on tuolla. Se pystyy ampumaan tonne. Kylkeen hyvin. Okei, siellä on tuo. Kaatuko tuo puu? No. Jos mä kuolen, niin mä kuolen. Mä teen kyllä nyt näin. Okei, siellä se on. Noin. Arvasin. Mutta oli pakko ampua. Meinaan mä yritin päästä tuohon T69 kimppuun, mutta mä tein tyhmästä tässä, mutta se on mun elämäni taitoni. Me saatetaan hävitä tää. Okei, IS-3 täysissä HP:ssä, mutta silti. Jos toi on Donkey Man tuo 69, niin... Älä mene, älä mene! Jano, jano. Mutta kohta saat Artusta. Älä ammu. Ammu vaan silloin, kun sä pystyt tappaan sen. Jano, jano, jano. Bravo, bravo, IS-300 on OP. Please nerf. Daniel the Killer. Joku ampui tätä turrettia aika hyvin. Joo, se kiertää tuolta järkevästi. Okei, ne ei ole samassa platuunissa. No,
Se on yleensä sillä, että kenellä on enemmän IS-3, niin se voittaa. Meillä oli 2, meillä oli 3. No niin, me voitettiin sen takia. Ne etsii sitä tässä seuraavat 5 minuuttia sitä arttua. Tylsiä nää IS-3 mun mielestä. Ne on hyviä tankkeja, mutta ne on tylsiä. Mäkin aina niillä ajan vaan niinku suoraan oikeesti nappipohjassa vaan sä vaadit kaikkien eteen ja kuole. Siellä löytyy, mihin sä kattelit. Aina kun mä arvaan toi Danieli tekee sillä lailla, että se niinku odottaa, että toi toinen menee sinne ja se menee vasta sitten. Ja sä et... Okei, no se menee. Olin väärässä taas kerran, ei haittaa. Parempi näin. Siitä tuli aika hyvin. Mä rupesin ihmettelemään, miten mä AMX:llä tapoin Enginen, mutta mä oon muista persuuksiin melkein, että toi olisi kylkeä yhdessä kohtaa. Isulta sain Gunnerin paskaksi. Melkein saatiin eniten lämääkin tehty. Ei siinä enempää, mennäs... Katsotaas nopeasti. Nää. Tierryseelle kympelemään vasta laitan noin. Okei. Meillä on aikamoinen platuuni äijä tossa. 5-4, 5-4 ja Foshi. Okei. Paska, tää on paska mappi tälle. Montas mediumia niillä on? No AMX voi sanoa melkein mediumiksi. E50 lorri. E25 jagdpanzerit. Ja siellä on XVM-pelle taas. No. Meillä on kyllä... No katsotaas mihin on kaikki menee. Mä menen sinne suuntaan mihin ne ime porukka. Eli tänne. Hei Torttu, älä peruta mun päälle. Okei, mä en meekään tänne, kun mä menen tonne. Pitäisiköhän mun jäädä kämppiin beissiin tällä kertaa. No näköjään mun täytyy jäädä kaikki jää tänne. Tai... Ainakin sanovat, että jääkää tänne. Kaadetaan vaikka itse asiassa. Niillä on arttu. Siitä hyvästä mun on pakko mennä semmoiseen paikkaan, että hän ei pysty ampumaan mua. Eli vaattirallaa tänne. Tää on erittäin huono paikka mulle siitä syystä myös, että... Ne pystyy ampumaan mua täältä hyvin, jos toi tiedä ysit rupeaa poukuttaa mua, niin mä saan päähän aika hyvin. Mennäs tähän sillä lailla, että mä näen tonne. Kaikki tiedet kämppii täällä, se ei tiedä hyvää meillekään. Okei, niin sieltä löytyy yksi. VK onneksi hyvin scouttaa siellä. Pitäisikö ottaa blindshotti? Se on palattijärällä... Nope. Olisiko tuolla? Mä pitäis nähdäkin noin. Mä keskityn tuosta kohtaa, missä näen. Ja tuolta, ei vittu mä en kyllä jään tänne. Mä oon semmonen raukka persuus. Camping all day long. It's fun. It's freaking fun. Ja Torttu tulee mun viereeni. Onneksi siellä on pari tommoista tankeroutua edessäni. Tuo TD, että saa pikkasen täällä nannaa naamansa, kun tää tulee tänne. Kato.
Sehän oli nopea. Kolme, 4 TD:tä tuolla, elikkä ne oikeastaan kaikki siellä. Ja meidän kyllä pitäisi saada jotakin tehtyä muuta tässä. Kaikki lähti nyt tonne suuntaan, elikkä me jäädään. Okei, siellä. Se katos mun naamasta ainakin. Mennään vähän, mennään tortun päästä pois, että näitä näkee. Tuolla. Hieno torttu. Saa pikkasen pää. Ampu tohon noin. Tässä on syy, mikä tämä on täällä näin. Jos nyt Arttu näkis mut, niin se ihan varmasti ampuu sun. Okei, AMX näkyy tuolla. Yksi heavy on tuolla. Tää meni hyvämmäksi, mä tein mitä mä tein. 50 lämää. No, semmoista tää onneksi 3X meni jo. Ja nyt pitäisi nähdä nuokin vehkeet, jos sä täällä et. Tää on tyhmä juttu, mä tulin tähän, mutta on pakko nähdäkin jotain. Okei, AMX menee tuolla. Pitäis löytää toi Waffeltraktor. No mä jään tänne kyllä, mä en tuonne kyllä haluan mennäkään. Onks meidän, joo, 5-4 on kuollut. Meidän pitäis kyllä lähteä liikenteeseen. Vittu, mä lähden liikenteeseen. Ei tää auta meitä yhteen, jos me vaan ikään pitää täällä. Että jos kaikkien pitäisi lähteä joka suuntaan pikkasen niinku. Toinen pystyy ampumaan sitten toisin. Scouttaamaan tankeroa. Kuten näin. Jäi vähän alle. Oli pakko ampua. Vaikka erittäin huono. Huono oli. Kuka pushais mua? Mä oon perin kyllä hitaampi kuin torttu. Torttu pääsee jopa 20. Tää menee sitä 18-20. Alamäkeä. Okei, torttu kyllä menee, mutta silti. Jala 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 veima on nopee. Noniin, S3, näytä mahtis. On sua kylläkin. No me ollaan menossa koko ajan! Trying to! Too slow! I'm too slow! I can eat snails. Mitä vitun takia mä puhun englantia? Vaan kuulostaa varmaan ärsyttävältä. En tiedä. Mä oon niin tyhmä ihminen. No, IS-8 kyllä saa ton paikan skautattua ja tapettua ihan hyvin. E50, missä se on? Eiks E75 kautta heavy näkynyt tuolla? Tossa on ihan selvästi toi AMX. Siellä on 75. Vittu, se näkyy tossa vähän aikaa. Mutta missä? Okei, siellä on. Ne on kaikki tuolla. Joo, mennään sitten joskus maailman tappiin asti sinne. Tähän arboriin ei kannata luottaa tierysejä vastaan ollenkaan. Pääsee niinku aina läpi tästä. Tän pitäis aina olla se, joka niinku ambushaa. Pysy siinä. Oh, mä osuin. Mutta en ampunut 774 siihen. Joku muukin ampui samaan aikaan. Ei ollut critical hit.
Kattokaa, kuinka nopeasti torttu ampuu. Noin. Sillä on 120 millinen tykki. Ja se ampuu varmaan vittu 6 sekunnin välein. Sen takia mä haluan kyllä torot. Ja se on nopeampi kuin tää. EC-tovitonen, älä nyt ala tommoseks. Tää on viikonloppu, hei. Mun pitäis tietää se, että älä pelaa viikonloppuna, jos sulla on hirveet hermot menee aina. Niinku minä. No hei. Näin on reinua. Mä en mun... Kyllä mä tein lämää 500. Oisko? Vai teinkö alle? Katsotaan. Tadää! Mitä vittua, melkein 900. Fossi teki jo melkein 7000. Aika hevi. Tää oli taas prototyyppimatsi tässä, niin mulla on yksi ajatus tässä vielä. Nyt vielä menossa, että mitä mä voisin tehdä. Tän päivän aikana, mutta en tiedä, mä varmaan... Paska, tehdään se. Katsotaan se seuraavassa kentässä kautta matsissa kautta pelissä, että mitä vittua mä oon taas keksinyt. Ja tää on kyllä hymyilyttää mua siinä vaiheessa nyt. Eli katsellaan taas, moro.